Johannes Karhäpää toimi vuossa alussa kotikylässäni Tuupovaaran Sonkajan rannalla ja oli uskonnon opettaja ja hyvin aktiivi ortodoksi. Ja halusi kotikylälle niin kuin hyvää ja hyviä asioita, muun muassa niin kuin sai kylälleen tien, jota kylläkin ei itse kerinä käyttää, ja koulun ja kirkon. Ja Johannes Karhäpään toiminta on tänä päivänä vieläkin hyvin arka aihe. Se on niin kuin jättänyt meidän kyllään niin arvet, niin kuin todella halusi hyvää ja teki hyvää niin kuin kotiseuvulle, ja vai se menettelytapa on ristiriitainen, ja sitten se hänen kohtalonsa ei mennyt niin kuin oikein, että palakittiin niin kuin, miten palakittiin. Karhäpää oli selvästi sellainen hahmo, joka nousee murroshahmojen yhteydessä esille. Aivan varmasti jokainen murroskausi nostaa jonkun hahmon, josta tulee sitten niin kuin tilanteen pakottamana sellainen henkilö, jonka kautta voidaan tulkita ja joka tulkitsee niitä syvempiä tuntoja, mitkä on olemassa. 2002 minä olin ensimmäisen kerran puhumassa Karhäpäästä Sonkajan rannassa yleisötilaisuudessa, niin siellä yksi silmää tekevä, sanotaan suoraan, luterilainen nousi ja lähti ja hyvin äkäisesti mennessään sitten sanoi, että miksi minä olen tänne tullut vieras ihminen repimään sen seutukunnan haavoja auki. Mä olen tutkinut tätä Karhäpään elämäntarinaa, niin se olikin vielä tuossa vaiheessa paha juttu. Kaikki, mitkä liittyy tähän itsenäisyysaikaan ja näihin, ovat joka paikkakunnalla pahoja, ja tässä tapauksessa niin tämä henkilö on niin ristiriitainen ja hänen voi asettaa niin monen paikkaan, niin tuntuu varmasti pahalta. Johannes Karhäpää, eli tämän kirkon perustajan tarinat, historia, se on niin kuin ollut mulle niin kuin ihan lapsuudesta lähen. Niin kuin nyt tänä päivänä niin kuin on todettu, että se on ollut vähän se niin kuin semmoinen, että siitä ei ole keskusteltu näin julkisesti. Kyllä se niin kuin kylällä on ollut niin kuin minäkin tietoinen koko ajan. Ja nyt tämmöinen viime vuosina niin kuin on tavallaan tullut se historia mullekin entistä selvemmäksi. Karhäpään kuolemasta ja kansalaissodasta 90 vuotta, niin miltä se tuntuu ryhtyä teidän ikäpolven ihmisten penkomaan tämmöisiä asioita? Onko se aiheellista? Miltä se tuntuu ne tapahtumat näin kaukaa katsottu? Mikä sinne kiinnostaa? No, jotenkin kun on niin kuin iso vanhempien kuitenkin niitä aikoja, niin sitten kiinnostaa teitä, että mitä sillä on ollut. Ja 20-luvulta lähtien, kun sitä painettiin alaspäin sen mainetta. Niin. 26 tuli viimeisiä isoja kirjoituksia, missä pidettiin niin jopa kunnia-asiana, että se on ammuttu poikkeen. Että tämä oli oikea teko. Ja sitten kun siihen liitettiin yhteyttä tätä politiikkaa, ja sitten siihen liitettiin tätä kansallista Suomea, ja sitten tuli tämä käsittämätön ajattelu siitä, että se on venäläisyys. Venäläisyys ja kommunismi liitettiin yhteen. Ja sitten liitettiin vielä niin kuin yhteen tämä kansallisen kirkon rakentaminen ja sitten tämän vanhan venäläisen kirkon rakentaminen, sen vanhan perinteisen kirkon rakentaminen. Kun nämä kaikki saatiin sekaisin sopivalla käsityksellä, niin sitä voitti lyödä mistä haluttiin. Tullen männe. Tullen männe.
Katsotaanko tämä juhannuskarhapään toiminta. No sen minä tiedän, että uskovan ihminen hän on ollut ja vielä aktiivinen kyläläinen. Ja paljon sai niin kylälle aikaiseksi niin tie ja koulu ja kirkon. Mille sinä koet sen? No aktiivinen, kyllä aktiivihan se ainakin olisi tämmöinen niin tulisielu. Niin kuin kylätutkimuksessa on 80-luvulta saakka puhuttu tämmöistä hahmoista, että on semmoisia niin kuin kylien ykkösnimiä. Henkilöitä, jotka ajaa uusia ajatuksia, täysin niin kuin uusia tekoja ja jatko omaa linjaansa viepi niin kuin eteenpäin viranomaisten ja muiden puheista oikeastaan välittämättäkään. Ja ei mä läpi sitä, mistä on helpointa, vaan tekee se, mikä katsoo oikeaksi. Ja tuommoinen henkilö niin nykypäivän Suomessa, niin pantaisi minne kylälle tahansa, niin sehän saisi hirveätä aikaiseksi siellä. Siis todella niin kuin edistystä. Se olisi sellainen niin kuin hyvä nimitys, josta olisi varmaan tosiaan tulisielu. Pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä kuolematon, armahda meitä. Toisaalta sen ongelma oli myös silloin, että uskonnonvapauslaki oli tehty 1905. Just. Ja 1906 tuli voimaan. Sillä alkoi sitten tämä käännytystyö. Meillä oli erittäin voimakas Karjalan luterilaistamisajatus. Niin. No sitten meillä on toinen puoli, on sitten, että eihän nämä ortodoksit voi jäädä niin kuin, tähän niin kuin tyhjin käsin seisomaan. Niin. Eli perustavat oman järjestönsä. Niin. Joka teki myös sitten niin kuin propagandaa omalla puolellaan. Mm. Ja lähti rakentamaan niin kuin tätä, että porukka pysyy myös oikeassa uskossa. Niin just. Säilyttää omansa. Mm. Ja karhapää oli oikeastaan osa tätä ryhmää. Toisaalta karhapää oli sitten myös sitä ryhmää, joka mietti sitä, että mitä karjalaiset yleensä ovat. Kun meillä oli nouseva suomalaisuus, tämä suomalaiskansallisuus, tämmöinen kansallisuusvoima ja kansallisuusaate. Sitten meillä on toisella puolella venäläinen ja venäläisyys, missä on heidän omat tapansa ja ortodoksinen kirkko ja sitten se välissä on sitä omituinen porukka, on sitten nämä karjalaiset. Niin just. Että ne ovat niin kuin kahden tulen välissä. Ne on niin kuin puhuvat suomea, mutta sitten uskonto onkin venäläinen. Just. Että mitäs myös sitten ollaan. Karhapää oli sellainen henkilö, joka painotti ortodoksisen kirkon asemaa. Ja hän painotti sitä nimenomaan siltä pohjalta, joka lähtee Venäjän kirkon kannalta. Eli sitä vanhaa ja vahvaa oikea oppista, oikeauskoista kirkollisuutta. Hänellä oli näkemys se, että ainoastaan sieltä niin kuin puhtaasta opista tulee se pelastus, joka viepi ihmisiä kohti parempaan. Karhapää oli myös sitä mieltä, että ortodoksien asema paranee ainoastaan sillä tavalla, että he pitävät tiiviisti kiinni ja tiukasti kiinni omista oikeuksistaan. Ja yksi semmoinen keino, millä tavalla tähän pyrittiin, oli se, että muodostetaan voimakkaita ortodoksia järjestöjä ja myös oma kunta. Ja hänellä oli selvä pyrkimys siitä, että Sonkajan rannan ympärille muodostus, tai Sonkajan rannan ympärille, niin ainakin sitten Ilomantsin ortodokset muodostaisivat oman kuntansa. Ja tämmöisellä miehellä, joka 1900-luvun alussa puhui voimakkaasti, selkeästi, piti omaa näkemystään, eikä antanut paljon vaihtoehtoja, niin oli varmasti kuulijoita. Joo, oma Pyhän Hannan kirkossa, jonka Johannes Karhapää tähän kylälle aikoinaan hommasi. Ja tämä tuli Venäjän vallan alla ollessa niin Karjalan veljeskunnalta. Ja tämä on niin kuin kauppias P.S. Neserofin lahjoitusvaroista niin kuin rakennettu. Ja sitten tuossa vierellä, kylläkin nyt ei ole kuin rauniot jäljellä, niin siihen tuli koulu. Täällä oli pitkien tiettömien taipalleen takkoa, tuli lapset kouluun. Ja sitten niin kuin esimerkiksi järven takkoa tuosta, sitten kelirikkoaikaan, niin se oli esimerkiksi lapset yöpytiellä koululla ja saivat ruuan. Ja sitten huoletti lapsista.
kylläkin, niin kuin sanotaan vielä, että uskontokunta on kahtomaan. Mutta se esimerkiksi niin. Tässä oli tämän Karhapään aloitteessa, että kun hän sitä koulua rupesi ajamaan, että sinne tulisi majoitus ja, ja tuota, kaukana asuville lapsille, niin kuin loittoisemmille lapsille. Niin, niin. Se oli sisäoppilaitos. Niin, ja lapsille se oli koulu kuin koulu. Ei lapset myöskään ymmärtänyt siinä mitään. Politiikka, tavallaan politiikkahan tuli sitten ulkoa päin ja kaatui heidän niin, päälle. Olemme nyt semmoisella paikalla, jota kututtaan Seinen laituriksi. Eli tätä polokkuun myöten tieltä Vaaralta Karhapään mäiltä kenraalikuvernööri Seinä laskeutu tähän rantaan. Ja kyläläiset niin kuin ennen Seinen tulloa rakentivat tähän kivilaiturin. Ja se kun Seini oli tuolla yönseuvun tuolla kirkon tai tuolla Karhapäänmäellä, niin vastapuolen toimijat kuatovat sen kivilaiturin. Ja se on tällä maastossa nyt tässä lumien allakin kylläkin, mutta se on siellä. Ja tästä sitten vene porukalla sitten läksivät soutelemaan järven yli. Sein kun teki matkoja, tämä kenraalikuvernööri näitä matkoja, niin sillä oli levitetty tietoa, että kun se käy tarkastusmatkoilla, niin kukaan ei saa mennä kylälle heiluttamaan lippuja ja ottamaan sitä vastaan. Joo. Eli oli levitetty tietoja, puskaradio kulki ja jopa lehdistössä osittain peitellysti oli esillä, että pysykää poissa. Niin näkee. Ja että ei ole hurraavaa porukkaa, koska esivallan edustaja tulee paikalle. Just. No, tätä oli myös silloisessa Koverossa tai Tuupovaarassa. Niin. Ilomantsissa, että kun tulee paikalle Seini, niin pysykää poissa. No ei, tämä Karhapään luokse, kun tuli, niin tähän otettiin juhlallisesti vastaan ja toimittiin vastoin sitä ohjetta, mikä niin oli annettu. Niin sanotusti kansallismielistä ohjetta. Sein oli nähnyt Karhapään, joka oli vastassa, että hanki Karhapään tie tälle kylälle, että hän järjestää rahat. Ja niitä voi sanoa, no sitten Venäjän duumalta sitten Karhapää anoi niitä rahoja ja ne myönnettiin. Ja ne oli, voisi sanoa, että ne oli verirahoja hänelle, että se oli niin valtava, että Venäjä rahoittaa. Oikeastaan Karhapää osoitti sen yhden tien loppuun käydyksi samalla omalla toiminnallaan, koska se poltti niitä siltoja. Just. Toiselle puolelle, niin se menetti niin kuin sen tukensa sieltä, kun sehän oli nojannut siihen Venäjän kirkon tukeen. Niin, yksi ainut niin, ja oikein. Ainut ja oikein. Se tuki kun on poissa, niin sitten toisella puolella onkin tyhjä seinä, eikä tukea löydy. Kyläläisten ja omien kavereiden tuki ei yksistään siihen riittänyt, mitä on. Niin just. Et omassa piirissä ja omassa tuvassa olet vahva, mutta kun asut sen ulkopuolelle, niin eipä ole. Ja siinä ei auta se, että tässä mennään, vaan siellä tarvitsee niitä liittolaisia ja hyviä suhteita ja tämmöistä hyvää supliikkia diplomatiaa niin monen suuntaan. Tätä Johannes Karhapään porukkaa, eli näitä venäläismielisiä ortodokseja tai henkilöitä, jotka kannattivat eivät venäläisyyttä sinällään, vaan sen venäläisyyden mukanaan tuomaa ortodoksista kirkkoa, niin heitähän vihattiin sitten myös kansalliselta puolelta. Niin. Niin on siis niin uskomattomasti kirjoitettu tätä palstatilaa on pistetty. Niin. Mutta häneltä itseltänsä ei ole ei mitään, kirjata. Nämä oli on niin törkeitä. Häneltä ei ole pyydetty eikä. Törkeitä esimerkiksi siinä Karjalan lehdessä, niin nuo kaikki Karjalan Sanomissa, niin oli nämä herjakirjoitukset, niin eihän ne ole yhteenkään vastannut. Niin. Jos tänä päivänä semmoisia kirjoitettaisiin, niin siinä oltaisiin raastuvassa kyllä.
se vastustajat olivat hiljaa ainakin osansa. Ja sitten takana kävi turputtamaan. Semmoinen tapa on aina ollut, mutta Suomessa on ollut tapana, että takana sitä jurputetaan, kun ei sanota suoraan. Selän takana sitten se kokous ohi, niin miksi myös siellä sanonut, on se ihan pönttö. Siis tätä ajattelua. Ja sitten käydään sitä vastustamaan. Alettiin purkaa takaa niitä kaunoja, heikkoja, pahoja tekemisiä, ja se saatu niin kuin teksteihin puhetta, niin sitten ulkoiseen puoleen. Se on niin rumaakin, ja sitten on niitä naisia koko ajan mukana. Ja muistatko, Senkki vei ja meidän Liisan, ja sitä olin kattonut, sen se vei mukana, ja nyt se laulaa tuolla. Autuaita olette te, kun ihmiset sollaavat ja vainoavat teitä. Ja valitelle puhuvat teistä kaikenlaista pahaa minun tähteni. Ihan oman kirkon arkkipiispa sanoutu julkisesti irti karhapääläisyydestä, että sitä pidettiin niin epäluotettavana ryssänkätyrinä tätä henkilöä näiden suomalaisten mielestä. Ja, että tässä on kirkkopolitiikka astuu sitten voimaan. Näiden takana, ajatuksena takana oli se, että hän oli uhka kansalliselle yhtenäisyydelle, sille rakentuvalle Suomelle, mitä olette tekemässä. Semmoiselle kansalliselle Suomelle, mitä tehdään. Ja tähän kansalliseen Suomeen tarvittiin niin kuin toisenlaiset tekijät kuin semmoinen henkilö, joka puhuu Venäjän ortodoksisen kirkon puolesta. Suomen ortodoksinen kirkko, siis kansallinen ortodoksinen kirkko, oli kehittymässä selvästi voimakkaasti tulostavasta näkyville. Ja se ei tämmöistä miestä siihen joukkoon tarvinnut. Joo, nyt ollaan paikalla, jossa helmimaalissa huhtikuun 1918 aikana teloitettiin kaikkiaan 28 suomalaista ja 5 venäläistä juuri tälle paikalle. Ja Joensuusta muodostui koko Pohjois-Karjalan alueen semmoinen kokoamispaikka punavangeista, eli tällaisista henkilöistä, jotka katsottiin yhteiskunnalle vaarallisiksi joko poliittisessa mielessä tai jonakin muussa mielessä, esimerkiksi asevelvollisuuskarkureina tai muina. Ja tähän joukkoon kuului myös tämä Johannes Karhapää, joka pidätettiin Tuupavaarassa maaliskuun 3. päivänä, ja hän oli sitten vankina Joensuussa kaupungintalon kellareissa näillä näkymin, ja hänet tuotiin tänne. Ne pidättäjät istuivat ajoreen perään, ja nämä pantiin kuskiksi, kuskipukille istumaan. Ja tämä Jussin Turkki oli toiseen, niin se pidättäjille jäi vain takkipielle ja pakkasella ajot. Ja tämmöinen kuva oli, että ne oli vielä pikkusen vähän vauhdissa ne pidättäjät, että olivat vähän niin kuin korkin päälle astuneet, ja kiväri oli siinä selän takana, ja hevosella ajettiin. Myös Karhapää sai kutsun lähteä tuonne sotimaan, mutta ei hän sinne lähtenyt, vaan hänet käytti hakemassa hänen veljensä kanssa. Heidät leimattiin selvästi venäläismielisiksi. He olivat niin kuin Venäjän ortodoksen kirkon tukijoita kyllä, mutta venäläismielisinä pitäminen on tietysti mielenkiintoista. Toisaalta Suomessa niin venäläismielisiä hän oli ollut esimerkiksi se Valkoisen armeijan kenraali, mikä oli Mannerheim. Hän oli varmasti venäläismielinen. Hän oli tsaari upseeri ja varmasti venäläismielinen. Mutta häntä ei syytetty venäläismielisenä tässä vaiheessa, mutta joillekin tämä leima voiti antaa. Sinun minä turvaan, älä salli minun ikinä telottaja yleensä suoritti tämän ampumisen yhteislaukauksella, jonka jälkeen sitten telotuksen johtaja ampui tämän varmistavan kuulan telotettavien päähän sitten. Eli tämä tiedetään myös tällä paikalla juuri näin tapahtuneen. No, he tulivat sieltä päivät, kun oli jossakin töissä olleet kiveä hakkaamassa, niin sen verran sanoin, että jäisiä leipiä syötiin, siinä tuli ovi aukessa ja kaksi kivarin kanssa olevaa miestä tuli. Toinen lähti Jussi taskuja tarkastamaan. Ja siellä en tiedä, löytyikö niitä kuuluisia papereita, joita näkyy, että siellä salaisia tietoja. Mutta ukon kertomaan mukaan muuta ei ollut, kun Jussilla oli taskussa ollut ikoni, matkaikoni, jota hän tarvitti tuolla, kun kävi opettamassa ja muuta. Ja se on ollut takin taskussa. Ja tämä toinen pidättäjä oli sen
ottanut sieltä ja heittänyt lattialle. Ja sen vielä hyppinyt ja kironnut, että tätä sinä et enää tämän jälkeen tarvii. Ja tämä ukko, joka kertoi sen monneen kertaan, ihan tippasilmässä. Ja sen jälkeen on Jussi viety. Ja ruvettiin löytämään näitä syitä. Osa syytti sitä punaiseksi ja polseviikiksi. No sitähän se ei tietenkään voinut olla polseviikki, koska se oli saarivallan voimakas kannattaja ja vastusti työväenliikettä. Tai ainakin työväenliike tunti, että heitä vastustaa heitä. Osa syytti sitten semmoinen perustarina on, että on lista ammuttavista henkilöistä. Se kaikkialla Suomessa, joka paikkakunnalta on kertomus siitä, että postista löytyi lista, mistä löytyi kaikkien valkoisten nimet, ketä ammuttaa. Ja nyt puhuttiin, että karhapa olisi tämmöisen listan tehnyt. Tämä oli tämmöinen tarina. Sitten ruvettiin keksimään, muistelemaan näitä vanhoja kaunoja, mitä oli. Nimismies oli jätetty veneestä aikoinaan pois. No siinähän on hyvä syy ampua, jos en päässyt samaan veneeseen, niin henki pois silloin. Ehdottomasti tämähän on yksi tarina. Tien oli hankkinut paikkakunnalle. Ajatelkaa, jos joku hankkii paikkakunnalle tien, niin kyllähän silloin pitää henki ampua jo pois. No tie tuli väärään paikkaan. Kenraalikuvarinen oli käynyt paikkakunnalla. No silloinhan pitää ampua kansa totta kai tästä syystä. Ihan niin kuin nyt olisi ruvettaisiin ampumaan, kun tämä Lipponen kävi aikoina Ilomantsissa. Niin nyt, jotka hankkivat sen paikkakunnalle, ne pitäisi nyt ampua siitä hyvästä. Eli näitä suuria herroja, jotka tulivat paikkakunnalle, niin henki pois. Ei tunnustettu vaan sitä tosiasiaa, että hankala tyyppi. Niin. Hankala tyyppi, sitä haluttiin eroa. Kyllä. Ei se toiminut siinä järjestelmässä, mikä oltiin rakentamassa. Niin. Autuaita olette te, kun ihmiset sollaavat ja vainoavat. Mutta tuossa Karhapään tapauksessa, niin kysymys oli kuitenkin myös siitä, että sehän oli niin kuin monella tapaa niin kuin tämmöinen myös kylän niin kuin yhteinen salaisuus. Kyllä. Sellainen, joka piti sitä myös osittain koossakin hyvin, jotta osa omalla puolella, niin siellä oli semmoinen yhteinen niin kuin salaisuus pinnan alla. Ei oikein olla selville, mitä on tapahtunut. Tarinoita on paljon, siihen on sekoittunut sitten semmoista viralliselta tuntuvaa totuutta, joka on tiedetty, että se ei varmaan pidä paikkansa. Mm. Ja koko ajan tullut tarinaan niin kuin lisää piirteitä, ja sitten kun sitä on peilattu niin kuin omaan aikaansa niin kuin ilmiöihin, otettu ne mukaan niin kuin seuraavilta vuosikymmeniltä tapahtumia ja niiden ajatuksia ja muutoksia. Ja sitten niin kuin vanhemmat ovat olleet vähän ihmeessä siellä, ja sitten on nämä lapsenlapset ja muut ovat, että mistä tässä nyt oikein, mistä on kysymys? Niin. Ja nyt niin kuin voidaan ehkä katsoa jo vähän analyyttisemmin, että hetkinen, pannaanpas nämä omaan aikakautensa nämä tapahtumat. Mikä oli silloin se tilanne, missä elettiin? Mm. Minkälainen yhteiskunta sillä oli? Mistä silloin kamppailtiin? Ja sitten on todettu, että ei yhtä totuutta ei ole olemassa. Tarinahan kerrottu, että se, niin kuin se anomuksen alun pitäen teki näille kirkolle ja koululle, niin Serkki ja Herman Valamolaisten niin kuin Luostarisaarelle. Niin. Mutta siellä ei pystytty auttamaan, niin se siirrettiin tälle Karjalan veljeskunnalle. Joo. Elikkä mikä tunnetusti oli hyvin venäläismielinen. Ei se ollut venäläismielinen. Nyt teet tämmöisen vahvakkaan tulkinnan. Sä teet jälkikäteistä tulkinnan, mihinkä niin kuin näissä kertomuksissa tullaan aina. Niin joo, just niin. Joo. Nyt korjuu niin, kato, tähän tulla tämä ongelma niin. Aina. Kun lähdetään puhumaan, nyt puhutaan, niin kuin, jos otetaan sen ajan tilanne, niin ei se ollut venäläismielinen siinä vaiheessa, vaan se oli tämä järjestö, joka rakensi tätä ortodoksisen kirkon vahvaa toimintaa ja toimii kuin vastapainona tälle luterilaistumisjärjestölle. Ja se, mihinkä se sotkettaa, on sitten yleensä tämä Venäjän kansanvalistusministeriön toiminta. Kun puhutaan esimerkiksi venäläistämiskouluista. Niin, just tästä tämä niin. On se. Niin, venäläistämiskoulut oli ne, joita ajoi tämä kansanvalistusministeriö, jota muutamia perustettiin sitten myös Suomen puolelle. Niin. Jossa puhuttiin Venäjää ja rahat tuli niin kuin Venäjän niin kuin hallitukselta. Mutta tämä Karjalan veljeskunta, niin. Eihän tämä ollut niin kuin venäläisyttäjä. Tämä ei lähtenyt venäläistä kulttuuria ajamaan, vaan tämä ajoi niin kuin kirkollista kulttuuria. Aha, siinä on tullut hakoteille lähtenä mullakin. No ei, se on mikään ihme, kun sitä on painotettu opetuksissa, kirjoituksissa niin. Ja kansallismielisissä kirjoituksissa, niin koko ajan asia on näin.
molemmin puolin nimittäin on varmasti ollut ihmisillä paineita selittää. Kyllä. Niitä, jotka olivat häntä oikeudettomasti tuomitsemassa, siis ihan telottamassa, niillä oli oma intressi ja niiden jälkeläisillä Joo. selittää sitä asiaa. Sitten taas täällä kirkon puolella, seurakunnallisella puolella varmasti oli ihmisillä aihetta katumukseen sen takia, että no, eivät puolustaneet häntä, Joo. hylkäsivät hänet. Mm. Siinä oli niin kuin toinen sitten katumuksen aihe ja, Joo, se on. Ja varmasti semmoinen trauma mm. on ollut. Ilmeisesti 58. Se oli joulun alla. Sieltä tuli sellainen vanha mies. Se sarkatakki, ruudullinen sarkatakki ja suappaat jalassa ja kysyi Ukko Jakko. Nämä miehet sinä tervehti toisiaan ja alkoivat keskustella siinä sitten. Ja se oli aika hiljaista se keskustelu siinä, ja kun touhuja tein tässä, niin sen verran minä siinä kärryllä pysyin, että mistä oli puhetta. Ja jotta hän kertoi, että hän on yksi niistä, jotka olivat ampumassa. Sitten mies sanoi vielä, että hän on nyt tullut jo 7 kilometriä Revonkylästä, että tämän jälkeen hän ei vissiin talostossa yösin jo, jotta hän ei jaksa kotiin mennä. Mummo ei ollut silloin kotona, niin sitten siellä oli ukon kammarissa, no eihän sitä vierasta laita pois. Mutta pitkään ne miehet keskusteli, me olin siellä vieressä huoneessa ja aamulla läksi tämä mies pois. Oli sairas, syöpäsairas silloin ja ei mennyt monta viikkoa, kun oli kuoli-ilmoitusvehdessä. Odotuksi väestö. Koki omalla tavallaan semmoisen Johannes Karhapian kautta semmoisen vaikenemisen. Tavallaan kun se kosketti omaa kirkkokuntoa ja kirkkokunta leimautui niin kuin vähän sen niin kuin Johanneksen myötä. Niin siinä on yksi tekijä se, niin kuin jokainen meistä tietää se historia ja ei sitä niin kuin salata. Mutta niin sanotaan näin, että ei me kyllä niin kuin ylistetä. Se on niin kuin ihminen ihmisten joukossa niin kuin ollut tämä Karhapia ja pikkusen ajasta eilä niin kuin tehnyt näitä tavallaan suona kirkolle näitä asioita. Taikka kylälle, sanottako näänikään. Se on niin kuin aika lailla vaiettu asia ollut, vaikka sitä on kuitenkin puhuttu. Se tietty aika pitää mennä, että siitä ruvetaan juttelemaan. Niin kuin sanoit, arka asiahan tämä on vielä tänä päivänäkin tämä Karhapää. Mm. Kyllä, siinä aikaa tarvittaa. Siinä tarvittaa niin oikeastaan kolme sukupolvea tarvittaa siihen väliin. Että ensimmäinen on se, joka on siellä niin kuin myrskyn silmässä. Mm. Sitten on ne lapset, jotka ovat eläneet sen, niin kuin sen kärsimysvaiheen. Ja sitten heidän lapsensa, jotka ottavat asiaa niin kuin esille, että mitä tässä oikein on tapahtunut ukille ja mummoille. Niin. Missä niin kuin ollaan oikeassa menossa. Johannes Karhapää omassa aitoudessaan, omassa rakkaudessaan, omaa kirkkoansa kohtaan ja täällä olevia kirkkonsa jäseniä kohtaan, joita hän tahtoi ohjata myöskin hengellisen oppimisen, kasvamisen ja kehityksen tiellä. Ei hän voinut nähdä, mitä kaikkea ympärillä tapahtuu, ei voinut pitää mahdollisena sitä rajuutta, ei voinut tuntea sitä ilmapiiriä, ei voinut tuntea sen ilmapiirin vakavuutta. Ja näin asia ajautui siihen, mihin hänen kohdallansa. Mutta se oli hänen tiensä. Meidän tulee tietysti muistaa myöskin niitä tahoja ja niitä ihmisiä, myöskin niitä yksilöitä, jotka omassa sokeudessaan
tekivät sen, minkä he tekivät. Meidän tulee nähdä ja ymmärtää myöskin se suuri katumus, jota on kautta vuosien ja vuosikymmenten jo osoitettu. Meidän tulee myöskin inhimillisesti nähdä ehkä noiden aikojen ja tuon vuoden 1918 jälkeisten aikojen tilanteen valossa se, mitä vaikkapa ortodoksinen seurakunta täällä teki. Tarkoitan siis sitä, että ja lähtien Johannes Karhapäästä, mitkä olivat hänen tuntonsa, kun hänen omansa luopuivat hänestä. Mutta nämä hänen omansa tässä mielessä ovat varmastikin sen jälkeen ja tänäkin päivänä miettineet ja tulevaisuudessa miettivät tätä asian koko suuruutta, koko traagisuutta, mutta myöskin sen mittaamatonta kunniaa ja arvoa. Kunniasta on aina kaikkien ihmisten kohdalla kysymys, mitä he tekevätkään silloin, kun eletään traagisia aikoja. Anna Herra ikuinen rauhaa autuaalisen kuolonunen nukkuneelle palvelijallesi Johannekselle ja suo hänelle iankaikkinen muisto.